Hei, tiesitkö muuten, että suomalaiset ovat kahvijuoja kansaa? Jo vuosien ajan suomalaiset ovat pitäneet kärkisijaa maailman eniten kahvia juovana kansana. Yksi suomalaisista erikoisuuksista onkin työpaikalla pidettävät kahvitauot. Olemme ainoa maa, jossa 8 tunnin työpäivään kuuluu 2 lakisääteistä kahvitaukoa. Kahvitauot ovat meille suomalaisille ennen kaikkea sosiaalinen tilanne, jonne mukaan turisemaan tulevat myös ne, jotka eivät kahvia juo. Myös me täällä Lapissa tykkäämme juoda kahvia.